Kun kasvisruokapäivän käyttöönotosta ilmoitettiin, sen valinnanvapautta rajoittava elementti herätti paljon julkista keskustelua. Ja sen takia kollegani Leena Lankosken kanssa päätimme selvittää, kuinka tällainen valinnanvapautta rajoittava toimenpide soveltuu ohjauskeinoksi kestävämpiin ruokailutottumuksiin pyrittäessä. Tämän lisäksi kasvisruokapäivän käyttöönotto tarjosi loistavan mahdollisuuden tutkia uuden ohjauskeinon vaikuttavuutta luonnollisena kokeena. Tämä sen takia, että alkuvaiheessa vain osa kouluja oli ottamassa kasvisruokapäivän käyttöön. Saimme siis vertailla muutoksia ruoankulutuksessa kouluissa, joissa kasvisruokapäivä oli otettu käyttöön, ja kouluissa, joissa ei ollut. Näin me voitiin pyrkiä varmistamaan, ettei havaitut vaikutukset johtuneet muista tekijöistä kuin kasvisruokapäivän käyttöönotosta. Valinnanvapauteen rajoittava elementti herätti meissä kysymykseen. Syntyykö kasvisruokapäivän noudattamista? Eli syödäänkö tarjottua kasvisruokaa vai vastustetaanko siitä esimerkiksi vähentämällä osallistumista kouluruokailuun, tämä koski vain yläasteet ja lukioita, ottamalla vähemmän lämmintä ruokaa lautaselle ja eittämällä enemmän ruokaa pois, niin että lautasävikki kasvaa. Me nimesimme nuo käyttäytymiset kasvisruokapäivän vastustamiseksi. Me halusimme myös tutkia, mitä tapahtuu muina päivinä kuin kasvisruokapäivänä. Kasvaako kasvisruoan suosio? Otetaanko useammin kasvisvaihtoehto muina päivinä kuin kasvisruokapäivänä? Kutsuimme tämä ilmiötä leviämiseksi. Vai syntyykö bumerangin vaikutus ja itse asiassa valitaan kasvisruokavaihtoehto harvemmin muina päivinä? Me olisimme myös halunneet tutkia korvaamista, eli sitä korvataanko lämmintä ruokaa syömällä enemmän lisukkeita, kuten perunoita, leipää, maitoa ja muu, mutta lisukkeiden kulutuksen mittaamisessa valitettavasti paljastui ongelmia, joiden takia data ei ollut luotettavaa, emmekä voineet lopulta tutkia sitä. Olisi ollut myös kiinnostavaa tietää, miten kasvisruokapäivä oli vaikuttanut koululaisten ruoankulutukseen koulun ulkopuolella ja miten se oli vaikuttanut kouluruoan ympäristövaikutukseen. Mutta meillä ei ollut mahdollista saada tai kerätä noin kysymyksiin vastaamiseen tarvittavaa dataa. Me valitsimme ositetuilla satunnaisotannalla 33 koulua, kaikista 90 kouluista, joissa kasvisruokapäivä oltiin ottamassa käyttöön ja jolle yhteistyökumppanimme Palmia tarjosi ruokapalveluita. Niin ala-asteet, yläasteet kuin lukiotkin olivat tasapuolisesti edustettuna. Meillä oli 10 koulua jokaisesta tasosta. Ammattikouluja oli vain 3, joten me otettiin ne kaikki mukaan tutkimukseen. Mukana oli myös 10 verrokkikoulua, jossa kasvisruokapäivän käyttöönotto oli siirretty myöhempään aikaan hallinnollisista syistä ja joilla oli muuten sama ruokalista. Mittauksia me tehtiin vuosina 2010-2011 kaikkiaan 15 päivänä, joista osa oli kasvisruokapäiviä ja osa oli sekaruokapäiviä. Osa mittauksista tehtiin ennen kasvisruokapäivän käyttöönottoa marraskuussa 2010. Meillä oli 5 mittauspäivää. Osa kasvisruokapäivän oltua käytössä lyhyen ajan, eli 3-4 kuukautta, 5 mittauspäivää. Ja osa kasvisruokapäivän oltua käytössä keskipitkä aikaa, eli 8 kuukautta ja 5 mittauspäivää. Analysoimme, oliko mittareissamme tilastollisesti merkittäviä eroja, eli osallistumisessa kouluruokailuun, lautaselle otettu ruoan määrässä ja syntyneen lautasävikin määrässä ennen kasvisruokapäivän käyttöönottoa ja sen jälkeen, lyhyellä ja keskipitkällä aikavälillä ja eri kouluasteille. Verrokkiryhmä oli olennainen, sillä sen avulla olisi voinut havaita eroja, jotka eivät kuitenkaan liittyneet kasvisruokapäivän käyttöönottoon. Kuitenkin, jos kyseiset erot olisivat olleet näkyvissä vain kasvisruokapäivään osallistuneissa kouluissa, mutta ei verrokkiryhmän kouluissa, olisi ollut mahdollista tehdä johtopäätös, että muutoksen syy oli nimenomaan kasvisruokapäivää.
Tulokset osoittavat, että kasvisruokapäivällä oli lyhyen aikavälin kielteisiä vaikutuksia, jotka kuitenkin osittain hävisivät keskipitkällä aikavälillä. Ja lisäksi keskipitkällä aikavälillä me havaittiin myös joitakin myönteisiä vaikutuksia. Lyhyellä aikavälillä ilmeni kasvisruokapäivän vastustusta. Osallistuminen kouluruokailuun väheni keskimäärin 7%. Ruokailijat ottivat 9% vähemmän ruokaa ja lautasavikki kasvoi 60% kasvisruokapäivinä. Keskipitkällä aikavälillä osallistuminen kouluruokailuun ja lautasavikkimäärä palauttivat ennalleen, mutta ruoka otettiin edelleen kasvisruokapäivinä vähemmän. Tutkimuksessa löydettiin siis merkkejä, että sekä kasvisruokapäivän onnistumisesta että epäonnistumisesta tavoitteisiinsa nähden. Oppilaiden ensireaktio oli selvästi kielteinen, eikä esimerkiksi ruokahävikin suurta kasvua voidaan pitää onnistumisena ympäristötavoitteiden kannalta. Toisaalta alun vastustus myöhemmin lieveni ja yläasteella oli jopa havaittavissa vapaaehtoisen kasvissyönnin lisääntymistä. Kouluastekohtaisesti tarkasteltuna alasteiden reaktiot heijastelivat kasvisruokapäivän vastustusta, joka näkyi pienempien annosten ottamisena. Lukioiden vastustus ilmeni aluksi ruokajätteen kasvuna ja myöhemmin pienempien annosten ottamisena. Ammattikouluissa ei ole näkyvissä johdonmukaista yhteisiä reaktioita, ja tämä saattaa johtua sekä aineiston pienuudesta että koulujen heterogeenisuudesta. Yläasteilla vaikutukset olivat monimuotoisempia. Lyhyellä aikavälillä yläasteen oppilaat ilmensivät vastustusta kasvisruokapäivää kohtaan kaikin mahdollisin tavoin, sillä kouluruokailuun osallistuttiin kasvisruokapäivinä vähemmän, ruokailijat ottivat vähemmän ruokaa ja lautasavikkia syntyi enemmän. Keskipitkällä aikavälillä vastustus näkyi edelleen vähäisempänä osallistumisena kouluruokailuun, mutta ei enää muilla tavoin. Ja saman aikaan yläasteilla tapahtui myös leviämistä, eli kasvisvaihtoehdon vapaaehtoinen kulutus sekaruokapäivinä kasvoi hieman. Erilaiset vaikutukset niin kouluasteiden välillä kuin yhden kouluasteen sisällä viittavat siihen, että ohjauskeinon vaikutukset riippuvat yksilöllisistä tekijöistä. Kun suunniteltiin datakeruuta, mä opin paljon henkilökunnalta todella paljon siitä, mitkä olivat kentällä eri asteita datan keräämisessä. Ja opin todella paljon arvostamaan heidän asiantuntijuutta ja suuri kiitos heille tästä. Olen tutkija, koska olen utelias ja haluan löytää keinoja ohjata ruokakulutusta kestävämpään suuntaan.